Mikä siinä tulossa tossa? Mä vähän lämmitän sitä, kun mä laitan loput siihen. Niin, joo. Kai mä ettei jos on joku kappale siinä, kato mihin, mitä... Vai jos mä en lämmitä sitä, niin se roiskahtaa heti. Joo. Tää on makeen näköinen tää vihreä siellä. Joo. Tässä on nyt semmonen 6500 grammaa. Siinäkin menee hetki, että tommonen määrä sulaa. Oli aika makeasti, mä näin tästä todettu sen, tämän liekin pois. Siinä on just kato, kun mä oon sitten liekin kanssa. Joo, mä koitan olla täällä sivussa, mutta se, että mä sain siitä aika makeasti sen, kun alkoi pronssi valumaan. Joo. Tämmöisen viatiedä mä näin, koska mä katson myöhemmin. Näytti ainakin siltä, että kuvassa näytti, että siinä näkyy, kun lähtee tulemaan. Joo. Sitten se on taas jäähtyä. Se on jäähtyä nyt se 15-25 saa. Katsotaan sitten, mitä sieltä tuli. Juu, pyöri. Kuviot on nyt kipsikiilon reunalla. Joo. Se on noin väliin, niin aika tukkeen. Joo, ja sit kato, mä oon joskus niinku ahneuksissa niin laittanut liian tiiviiksi. Joo. Ja sit toi kipsi on niinku sinkin puolesta sit veemäistä ottaa vekka, niin ja katsi jättää vähän rakoon, niin Joo. saa vaan nopeammin pulsaa. Ennen tekee useamman valun kuin Niin. se, että hitosti töitä. Niinpä. Että... Ja sit kato, jos se menee pipariksi se valu, niin ei oo kuitenkaan tehnyt niin paljon duunia. Aivan.
Et kun mä just puhuin sulle siitä 20, niin tähän olisi saanut varmaan just se 20 laitettua. Juu. Mä silloin sunnuntaina pähkäsin. Joo, kyllä kun nyt katsoo, niin kyllä aika ahdas on niinku, Niin. varsinkin kun ottaa kipsiä pois. Niin. Joo. Kyllä se ihan hyvältä näyttää. Siellä. Joo. Mä laitan vielä nyt vähän tuonne uuniin. Mä laitan tuon myllyyn. Näitä ei tarvii olla yöllisiä. Joo. Mä laitan tuohon myllyyn yö yli tuohon sitruunahappoon ja Joo. putsaan tuosta kipsistä vähän. Periaatteessa, jos pääst huomenna käymään, niin silloin tulla nää hakemaan huomenna. Joo. Virusväntiä. Joo. Ja toi materiaali on kuitenkin siitä hyvä, että jos menee piloihin, se voi tarvittaessa sulla tauluseksi. Niinhän mä sit teenkin. Joo. Että sinällään siinä menee ainoastaan, siinä menee käytännössä vähän työtä hukkaan, mutta se, että materiaali ei mene varsinaisesti hukkaan. Tai no tietenkin menee se, mitä on siihen vahaan mennyt, että se menee, mutta... Ei se vahakaan, niin ei se paljon silleen maksa. Et lähinnä se duuni siinä on aina ottaa vaan. Joo. Vähän Ihan riittää.